Harri Nykänen, mikä teki susta rikostoimittajan? Miksi musta tuli rikostoimittaja, niin siellä on varmaan muitakin syitä. Siis mähän olin ennen kuin mä tulin toimittajaksi, niin mä oon elänyt niin kuin Itä-Helsingissä koko lapsuuteni ja elänyt vähän epätyypillisissä toimittajaolosuhteissa. Sen mitä se tarkoittaa, tämä epätyypillinen? Tarkoittaa, että mä oon tällaisen niin persaukisen köyhän, niin kuin mun faija oli juoppo, tällaisen niin perheen, niin meitä oli 6 lasta. Ja lapset oli aika niin kuin sai olla vapaasti sillä tavalla pyörii pitkin katuja ja olla myöhään ulkona. Meillä oli niin kuin pakosta vapaampi kasvatus, koska muut sittenkin 2-3 duunia, että siellä lähti perhe. Niin ei ollut aikaa tietenkään kasvattaa. Ja sellaisista edellytyksistä tietenkin voi tulla mitä tahansa. Mä tunsin paljon se siinä niin kuin, mistä tuli aika myöhemmin sitten. Tuli, ehkä meni alamaailmaa ja muualla, tällaisia kavereita. Oliko sulla sitten jotain omakohtaisia kokemuksia rikoksista, kun sä olin nimenomaan rikostoimittajaksi, vai oliko sulla kavereissa rikollisia, vai mitä sä, Se oli mulla niinku kavereissa. Mä tunsin sen siinä niinku lapsuuskavereita, jotka oli hairahtanut, tehnyt sitä sun tätä ja kaikennäköistä niinku pientä kuprua ja oli katsonut vähän niinku sivusta, miten nämä elää. Ja mä silloin sitä miettikin, että kuinka pienestä se on kiinni, että tulee, ihmisistä tulee rikollinen. Onko mitään niin isoa houkutusta, että sä lähtisit tekemään rikoksen nyt ja uhraisit sillä koko tämän uran riskeeraisen? Mutta voin sanoa, että nuorempana olisi ollut. Mä olin yhtenä kesänä arvoposti-osastolla hommissa tuossa pääpostissa. Ja siellä kuljetettiin sellaisia niin kuin mielettömiä rahaletkoja, sellaisia avokärryys sinne postijunaa. Ja kun niitä oli yhdessä peltilaatikossa luki, että 500 000, se oli markka-aika. Ja niitä oli niin paljon, että niitä, monta niin kuin kärryllistä, letkallista, että siinä saattoi olla 100 miljoonaa markka-aika. No minkälainen yhteiskunnallinen tai sosiaalinen yhteensattuma olisi voinut laukasta sen, että sä olisit lähtenyt niiden kavereiden kanssa toteuttamaan sen, mikä teillä kävi mielessä? Siinä tilanteessa joku sellainen, sanotaan, joku mun olisin tutustunut johonkin kaveriin siellä postissa, joka on päättänyt sen keikalta, niin sitten se houkuttelee mukaan. Jos se olisi ehdottanut, niin olisit sä lähtenyt? No jos se olisi, silloin olisi ollut niin vuoden varma suunnitelma, että miten se sen tekee, niin se olisi saattanut ainakin... Kaikki suunnitelmathan aina tehdessä vuoden varmoja, että eihän kukaan lähde epävarmaan. Se saattaa ainakin, mutta jos se olisi ollut mun mielestä ihan älytön, niin eihän mä tietenkään olisi lähtenyt, mutta jos se olisi ollut nerokas, niin ainakin se olisi tullut houkutuksiin. Tapoja tulla rikolleksi on niin monta, niin kuin tiedät, että se voi olla pienestä kiinni, sä oot väärässä paikassa väärää aikaa. Olisit sä pystynyt kirjoittamaan sun kaikki dekkarit ilman tätä tyyliä, tällaisia kokemuksia, sitten näitä suhteita, mitkä sulla on alamaailmaa. Olisiko ne voinut repiä ihan hatusta vaan kaikki? Tietenkin kaikki olisi repiä hatusta, mutta kyllä mun dekkarit on ihan alusta saakka perustunut sen sinne, joka aika pitkälle todenperäisiä. Ne kumpuaa sieltä jostain. Ainakin siellä on siemenellä joku tosi juttu. Joskus on enemmän ja joskus vähemmän. Minkälainen tyyppi Raido oli lapsena? Raido oli maalaispoika alun perin ja siinä mielessä... Oliko se millä oli aina kiviä taskussa ja ritsat valmiina? Se oli ehkä vähän joo villi. Ja sehän niin kuin tavallaan lähti siitä, että Raidin rikollinen ura, että sen eno oli kovaluokan niin kuin rikollinen. Joka oli myös hänen kummisetä ja Raide ihaili sitä enoa, kun se tuli aina sinne maalaiskylään komealla autolla, sillä oli hieno suuren maailman tyyli, se asui ulkomailla Ruotsissa. Aikanaan niin kuin siinä sarjassakin niin tuli, se meni tällaiseen niin kuin jengiin Ruotsista perustettu MC Perkele, niin se prätkäjengi. Se on siinä TV-sarjassakin ja sitä kautta... Tänkin sä oot ottanut tosielämästä. Niin se on. Miten hyvin sä tunnet tämän MC Perkeleen itse? No mä tiedän, mä sen historian tiedän, että se oli siellä siirtolaisessa, että paljon suomalaisia oli. Ja sitten sehän sulautui sitten, taisi olla ensimmäinen helvetti. Joo, siinä oli myöhemmät vaiheessa. Joku tällainen muistaakseni. Mutta
se, että miksi se meni sinne helvetin kyliin, sä tiedät varmaan paremmin, mikä sut veti sinne prätkäjengiin. Mikä siinä oli houkutin? Toi on niin helvetin hyvä kysymys, että mulla ei oikeastaan mitään vastausta tuohon, että jotain piti tehdä. Se on ehkä se, että se on vähän sama kuin mä kysyn sulta, että mikä susta teki toimittajan. Sulla on joku määrätynlainen ympäristö siinä, mulla oli määrätynlainen ympäristö. Oliko sulla kavereita siellä ennestään, jotka veti tai halusitko jostain syystä samautua? Oikeastaan se kaikki lähti alun perin ihan niistä lehtijutusta, mitä sä kirjoitit. Mä voisin oikeastaan syyttää sua tästä kaikesta nyt. Oikeastaan se lähti sieltä, että mä katsoin, että okei, tollastakin voi olla. Ja sitten niinku sen kautta lähti katsomaan, että hetkinen, millähän tavalla itse voisi toteuttaa tuota samaa kuvioa. Mä missään nimessä mä en halua samastua enkä kopioida mitään enkä ketään. Mulla oli aina tärkeää, että se pitää olla nimenomaan oma ja se pitää toteuttaa mun omaa visioa, ei kenenkään muu. Kun sä luit ne jutut näistä prätkäjengiläisistä, niin koit sä, että niillä on kiinnostava elämä? No sanotaan siihen, joo, totta kai se kiinnosti, saatana. Se oli helvetin hyvä vastapaino, kun ei koulut ole ikinä kiinnostanut, eikä mikään mitä yhteiskunta tarjosi. Siellä ei ollut mitään järkevää mulle, sellaista, mikä olisi sopinut mulle. Koulussa mä en ole viihtynyt ikinä päivääkään. Siinä on vähän sama. Mäkin on perhe ainoa, joka jätti koulut kesken. Eli sä oot niin kuin musta lammas. Mä oon musta lammas. Sullahan nyt on suhteita ilmeisesti tuonne vähän alempaan maailmaan, ainakin katurikollisuudesta. Sä saat sieltä hyvin tietoa. Kumpi sulle on tärkeämpi, sananvapaus vai yksityisyyden suoja, silloin kun puhutaan näistä niin sanotusta vinkkimiehistä? Siis nehän niinku, ei sulje toisiaan pois, että ne on, niinku, molemmat on tietenkin tärkeitä, sekä sananvapaus, mutta ehdottoma vinkkimiehen niinku, suojelu on niinku, ehdottoman tärkeä. Sitten pitää suojella viimeisiä. Mutta missä menee se raja, että sun ei enää tarvitse suojella, koska jossain ei sellaista menee. Rajaa ole missään muualla. Jos joku tulee sanomaan sulle vaikka, että se lähtee tappamaan toisen ihmisen. Niin... No just, se on ainoa sellainen niin kuin teoreettinen mahdollisuus, että mä joudun niin kuin miettimään tavallaan siinä tapauksessa, että mä tiedän jotain sellaista, että mä tiedän, että tämä henkilö voi tehdä jollekin toiselle jotain. Mikä sulla on prioriteetti siinä? Onko se ihmishenki vai onko se juttu? Vai? No kyllä ihmishenki on aina ekana. Minkälaista rikollista meidän pitäisi eniten pelätä? Et onko se Anneli Auer, onko se Jari Aarnio vai löytyisikö se ehkä tuolta yhteiskunnan yläluokista vai mikä niistä on kaikkein vaarallisinta rikollisuutta? Siis sekin riippuu mistä näkökulmasta katsot. Jos sä katsot sitä siitä, että onko sulla itsellä fyysinen riski, jolla on vahingoitettu, niin tietenkin sun pitää pelätä eniten sitä. Puukon kanssa piripäissä riohua sekopäätä. Mitä sä oot mieltä, katsotaan vankilakongilla niitä asukkaita. Edustaako ne nyt semmoista niin kuin läpileikkausta meidän yhteiskunnan rikollisuudesta? Että onko siellä kaikki tyypit niin kuin tasapuolisesti, nämä mistä on puhuttu? No ei varmaan tasapuolisesti, koska totta on, että Suomessa niin kuin tietytyyppisiä rikollisia, esimerkiksi noin kovaluokan talousrikollisia, joissa varsinkin niin kuin on niin sanottu valkokaulusrikollisuus ja tässä niin kuin yhteiskunnan huipu, niin on sitä suhteellisesti paljon vähemmän ja niitä on vaikea saada kiinni. No mikä sitten vastaavasti, mikä on kaikkein helpoin rikostyyppi tutkia? Mitä tutkitaan? Mihin tämmöinen normaali rikospoliisi lähtee kaikkein mieluiten tutkimaan? Sellainen, mitä konkreettisempi se pitää olla. Ensinnäkin se pitää olla heti, se on vähän sama logiikka kuin toimittaja. Jos toimittaja tarttuu sellaisiin juttuihin, jonka vähällä vaivalla saa paljon aikaa. Jos sille annetaan selvästi, niin kuin missä, milloin, mitä tapahtui ja selvät raamit, niin sulla on helppo vääntää siitä juttu. Sulta on syksyllä tulossa uusi kirja. Kerropas siitä jotain. Joo, tämä kertoo mun rikostoimittaja-ajastani ja miten mä päädyin rikostoimittajaksi sitten niistä kovimmista jutuista ja tästä työstä ja tietenkin myös lehdestä, Pohjoismaiden suurimmasta päivälehdestä, sisäpiiristä ja miten se on. Onko luvassa paljastuksia? Voi sanoa, että on aika koviakin juttuja ja kyllä mä kerron myös ihan niin kuin koska siitä, että millaisia juttuja jätettiin julkaisematta ja millaisia, koska esimiehet alkoi pelätä, että tai selvästi näki, että tämä ei oikein... Niin kuin... No mikä sut sai lähtemään tämmöiseen projektiin? No oikeastaan en mä koskaan miettinyt tätä, mutta... Oliko sulla joku kostonhimo, että nyt ei, näytetään sitä? Ei, kyllä se nyt ensinnäkin, se oikeastaan se oli sattumien summa, että tässä mä
Mä olin siivoamassa vinttiä ja mä huomasin, että ei jumman kautta, mulla on kauheasti tätä materiaa. Mulla on satoja nauhojakin, pelkästään niitä C-kasetteja, mitä mä oon nauhoittanut. Ja kauhean määrä muistipanoja, kauhean määrä asiakirjoja. Sitten mä huomasin yhtäkkiä, että mulla oli jo 10 liuskoja tekstejä. Pian mä huomasin, että mulla oli jo puoli käsikirjoitusta ja juttu. Ja mä niinku eka mä ajattelin vähän niinku oikeastaan mun lapsille, tiedä sä niinku, missä isä on ollut mukana. Onko se ensisijaisesti paljastunut? No ei se paljon. Kyllä se enemmän kertoo siitä, niinku työstä ja rikostoimittajan työstä, mutta kyllä siellä on aika paljon tietenkin paljastunut, koska mä kerron myös, että koska mä niinku törmäsin esimiehiin ja millaisissa jutussa ja mitä ne sanoo ja miksi ne niinku perusteet, koska ne ei uskaltanut laittanut lehteen juttuja, millä konstilla mä sain sen lehteen lopulta se juttu. Moraali ei tullut vastaan missään kohtaa. Sä pystyt niinku nämä on sellaisia, mitkä mä koin, että ne on hyvä kertoa, koska ne kertoo siitä talon toimintamekanismista, että miten kirjoissakin kerroo, että on niin kuin kahdenlaisia juttuja, on kahdenlaisia kovia juttuja, on hyviä kovia juttuja ja huonoja kovia juttuja. Hyvät kovat jutut on sellaisia, kun Estonia uppoo ja juna, lentokone tippuu ja tapahtuu iso niin kuin konkreettinen tällainen onnettomuus. Silloin pavot käärii, hihat tulee yläkerrasta ja tilaa paljon jaffaa. Et se on se hyvä kova juttu. Silloin ne tulee esiin ja ne johtaa sitä orkesteria, tuntee, että ne on nyt tekemässä tätä ja siitä uutisoidaan, annetaan tilaa ja satsataan kauhean määrä toimittajia. Penko, me sinä meet sinne, sinä meet, haastattelet sitä ja sitä haastattelet. Sitten kova huono juttu on sellainen, että sä saat tietoa jostain kovasta yhteiskunnasta vaikuttajasta, jolla on niin kuin suhteet mediaa joka suunta. Ja sä kerrot, että nyt mä oon tekemässä tämän niin kuin väärinkäytöksen juttu, niin yhtäkkiä hiljaa sit tulee pomat katoa jonnekin Lappiin hiihtelemään. Sano joku esimerkki, minkä jutun yhteydessä sulle kävi näin. Jotain yhteiskunnallista, niin Matti Ahti jutut. Justiin. Matti Ahde oli tarpeeksi isokenkänen, että siitä ei ole saanut kirjoittaa mitä haluaa. No se on yksi, siitä joku patenttirekisteriön hallituksen pääjohtaja Enäjärvi juttu oli sellainen aika tosi vaikea, kun siellä oli niin kovat yhteiskunnalliset suhteet. No kerro sä katsojille, mitä tämä tarkoittaa käytännössä, että mitä se puheenjohtajuus ja ne kaverit siellä, ketä sillä oli kaverina siellä? No se, mikä siitä tekee niin arveluttavaa ja vaarallisen? Koko poliittinen kerma kuuluu sitten siihen, että kaveripiiriin. Se kävi presidentti, se sanoi mullekin, että se käy Ahtisaaren kanssa pelaamassa tennistä ja pääministerin kanssa Ahon kanssa golfaamassa ja kaikki niin oli sen kavereita. No onko se sitten käytännössä se homma sitä, että kun sä käyt ottaa Maran kanssa erän tennistä, niin sä periaatteessa saat tehdä mitä sä haluat täällä yhteiskunnassa, että siinä niin katsotaan aika paljon sit läpi sormia. Jos sulla on tarpeeksi kova niin yhteiskunnan suhdeverkosto, niin se suojelee sua aika pitkään. Mitä sä itse toivot, että sun kirja Likainen Harri tulee vaikuttamaan tähän meidän mediakenttään sen jälkeen, kun se on ilmestynyt syksyllä? Mä toivon, että ensinnäkin toimittajat katsoo peiliin ja miettii, miten media heikkouksia ja miten siinä pitää toimia, miten siihen vaikuttaa media ja mikä on median tehtävä. Ja tavalliselle lukijalle mä toivon, että niilläkin aukeaa silmät ja ne näkee, miten isossa mediatalossa toimitaan ja mikä logiikka siellä on ja miten siellä vaikutetaan. Me kaikki toivotaan sitä samaa kiistosta haastattelusta. Kiitos. Sisään portista uuden.